Kaikkien suosikki 90-luvulta. Hyvä materiaali, mun mielestä erinomainen pohja tasoitukseen. Se peittää alleen kaikki vanhan kivitalon, niin kuin tässäkin nyt on kysymyksessä 50-luvun kivitalo. Kaikki hiushalkeamat, kaikki sellaiset ongelmat, mitä siellä pohjassa saattaa olla. Miksi mä en lähde repimään sitä lasikuitutapettia irti? Niin syy on siinä, että se lasikuitutapetin repiminen on jo itsessään niin kuin aikaa vievä homma. Sitten kun tätä lähdetään repimään tästä näin, sinne pohjaan jää lasikuitutapetin liimaa. Sieltä saattaa irrota jotain kokkareita. Eli sä joudut joka tapauksessa tasoittaa sen seinän vähintään kerran. Eli sulla tulee työvaiheena se ikävä lasikuitutapetin repiminen. Sitten sulla on siellä alla riskejä, eli miksi se lasikuitutapetti on sinne joskus aikanaan laitettu. Se saattaa olla just sen takia, että siellä saattaa olla se hiushalkeama, mikä tulee sitten aina esiin. Joten jos mun pitäisi valita, että otanko mä sen kutiavan ja ikävän homman, hengitän sitä lasikuitupölyä, sitä menee vaatteiden alle joka paikkaan, vai teekö mä tästä vaan helposti ja nopeasti tämän tasoitushomman, niin mä valitsen ehdottomasti tämän tasoitushomman. Se vaatii saman määrän työvaiheita kuin se lasikuitutapetin poisto. Eli se joudut poistaa sen lasikuitutapetin, tasoittaa sen kerran vähintään. Ja tässä tiedät, että sä pärjät niin kuin 2 tasoituskerralla. Ja sen jälkeen se pinta on suora, siisti. Ja tämä lasikuitutapetti vahvistaa sitä pintaa. Se toimii pinnanvahvikekankaana. Eli just varsinkin vanhoissa kivitaloissa tai puutaloissa, kun voi tulla noita hiushalkeamia. Se eliminoi sen niin kuin riskin, että sä teet kauhean työn ja se lopputulos on huono. Nyt se joudut tekemään vähän töitä, mutta se lopputulos on varmasti hyvä. Eli sen takia mä valitsen aina tämän tasoitusvaihtoehdon. Ja mulla on tässä nyt 2-värinen seinä sen takia, koska mulla on joku tavallinen LH-tasoite tässä pohjalla. Mutta se loppu mulla eilen tähän ja mä jatkoin sitten tuollaisella niin kuin sekoitettavalla laastilla. Niin mikäli sulla on isompia pintoja tasoitettavana, ota ehdottomasti se säkkitavara tää ämpäri. Homma loppuu nopeasti kesken. Kaupasta on turha ostaa vettä. Sitä saa hanastakin, eli siinä tapauksessa sitten otat sen säkkitavaran. Ja nyt mulla on kuitenkin tämmönen tosi pieni tasoitushomma, niin mä otan tästä tätä valmista tavaraa ja lähdetään tasoittamaan. Ja tasoitetaan aina ylhäältä alaspäin, ihan niin kuin maalatessakin ja kaikki muutkin työvaiheet, niin tullaan ylhäältä alaspäin. Tasoittamisessa on tärkeää, että levitetään ensin sitä tasoitetta ja sitten aletaan niin kuin poistamaan, eli silloin tehdään se tasainen työn jälkeen. Äläkä pidä niin kuin mitenkään ihan raivona, koska tarkoitus on, että siihen jää sitä massaa, ettei tarvitse 3 kertaa tasoittaa.